No niin, aika avata Veran joulukalenterin ensimmäinen luukku. Kalenteri on hienos kuljetuspakkauksessa. Takalta löytyy vähän vihjettä, mitä sisältä tulee löytymään. Koko kalenterin idea on siis se, että täällä kalenterista tulee valmis työkalusarja. Ihan oikeasti hyödyllinen ja kiva lahja. Koitetaan sen saada, että suojalaatikko auki. Noin. Ja sitten tästä varsinaisen kalenterin kimppu. Dodii. Ja sitten, eikö etsimään ensimmäistä luukkua? Tuolta. Ai että. Täältä löytyy säilytyspussukka, johon tätä työkalusarjaa aletaan pikkuhiljaa keräämään. Ja niin kuin tässä Veran työkaluissa yleensä, tää on tämmönen, ja voiko tätä sanoa edes pehmeäksi, kangas pussukaksi, jossa on taustalla tarrapinta. Mukana tulee myös liimattava vastatarra. Ajatuksena se, että sä voit ton tarran laittaa vaikka työkaluseinään tai autoon sopivaan paikkaan. Sä voit lätätä sen työkalusetin siihen tarraan. Se on siinä säilytyksessä. Sit pystyy myös käyttämään työkaluja. Ja kun sä tarvit työkalusetin mukaan, sä repäset sen irti tarrasta ja lähdet hommiin. Loistavaa. Katsotaan, mitä seuraavasta luukusta tulee, kun on sen.